Tervehdys kaikille. Pahoittelen, mulla on ääni hiukan matalampi kuin normaalisti, mutta ehkä se on ihan kiva vaan. Toi nimikehirviö on semmoinen, että se älä saini huoli, jokainen joutuu sitä aina lunttaamaan. Itse sen on nyt oppinut jo vuosien varrella. Kiva päästä kommentoimaan. On ollut tosi kiva tehdä Minnan kanssa yhteistyötä ja kaikkien muiden. Jotenkin Hannelle sanoi tuossa, että hirveä määrä tuttuja ihmisiä, niin samat sanat. Meillä varmaan jotenkin, se täytyy vielä muuten sanoa, että Minna sanoi, että mitä kuntiin kuuluu, ja hän meinasi vastata, että hyvää, niin porilainen olisi vastannut tietysti, että no ei huonoa, koska eihän niin kuin silleen hyvää voi, ei voi sanoa, että meillä jotenkin hyvää kuuluisi. Mutta kyllä meidän näissä asioissa itse asiassa oikeasti kuuluu aika hyvää. Me ollaan oikeastaan niin kuin aika ylpeitäkin siitä meidän tämänhetkisestä ehkäisevästä päihdetyöstä ja myös siitä, miten me on saatu rahapelihaittojen ehkäisyä siihen integroituun. Meillä on sillä lailla hauskaa oli tässä huomata, että olen käynyt sen 6 opintopisteen pompsin joskus niin kuin jo vuosia sitten ja sitten yksi myös näistä ONPE-opiskelijoista, eli se Hannelen kuvaama 30 opintopisteen työssä, siis mikä se oli, no, mutta se kuitenkin. Ja siinä itse asiassa se oli niinku silta tähän, että se kehittämistehtävä, mikä siinä oli, mikä tietysti opiskelijana ajattelee, että taas joku kehittämistehtävä ja muuta, mutta sehän oli hirvittävän hyvä. Koska mä tein kehittämistehtävänä niin silloin niin kuin rahapelihaittojen ehkäisyn suunnitelman meidän alueelle, mikä integroitiin sitten osittain, ei ihan niin mittavana, mutta siihen meidän päihde- ja mielenterveyssuunnitelmaan, mistä Minna tuossa viittasi, että jos johdetaan sitä päihde- ja mielenterveyspalveluja sen päihde- ja mielenterveyssuunnitelman niin kuin jotenkin otteella, niin me saatiin sitä kautta integroitua se pelihaittojen ehkäisy sinne myös. Meillä on vahvasti on integroitu pakkatoimintamalliin, mikä oli hirvittävän luontevaa. Meillä on tehty vielä 7 vuotta pakkatoimintamallia, eli siinä yhdistyy se kysynnän ja tarjonnan kanssa työskentely. Meillä on esimerkiksi raha-automaattiyhdistyksen aluemyyntipäällikkö on vahvasti siinä pakkatoiminnan elinkeinoporukassa siellä ravintoloitsijoiden, kauppiaiden kanssa mukana pohtimassa näitä asioita. Se oli niin kuin tavallaan, no en mä tiedä helppoa, mutta luontevaa integroida sitä siihen pakkaan. Se integroituu myös sitten niin kuin pakka-ajatuksen kysynnän puolelta siihen, että se menee se viesti sinne kouluihin ja se menee vanhempailtoihin ja jotenkin se linkittyy siihen kivasti. Pakka jotenkin ideologiaa, ajatusmaailmaa kuuluu myös se, että ehkäisevä päihdetyö ja pelihaittojen ehkäisy kuuluu kaikille, että kun kukin hoitaa sen oman tonttinsa siellä alueellisesti, niin sitten me pärjätään. Ei lähdet nokittelemaan, että kuka teki jotain tai jätti jotain tekemäti, vaan kun kaikki hoidetaan se oma pestimme. Ja samalla me on ajateltu siitä pelihaittojen ehkäisystä, että se pitäisi myös kuulua kaikille. Tuolla, niin kuin Minna sanokin, niin tuolla kunnan sote-kentällä ei valitettavasti ainakaan vielä tällä hetkellä voi niin kuin työntekijä keskittyä pelkästään rahapelihaittojen ehkäisyyn, vaan siihen tontille kuuluu, niin kuin, riippuen siitä, mikä se sun tonttis on, niin siihen kuuluu usein ainakin varmasti ne päihteet ja mielenterveysasiat. Eli sitä niin kuin, semmoista erityistymistä ei voi ainakaan tässä kohtaa vielä. Se, minkä takia, tai mikä on jotenkin mä oon kokenut kauhean hyväksi nyt tässä ihan lähiaikoina, on se, että me saatiin se rahapelaaminen siihen uuteen ehkäisevä päihdetyölakiin. Se on tämmöiselle EPT-koordinaattorille on niin kuin jotenkin iso selkänoja sillä, että jo sillä, että mä viestin niille vaikka niille elinkeinokumppaneille sen asian vakavuudesta, mutta myös sillä, että mä viestin sinne sote-kentälle, koska valitettavasti sitä asennekasvatusta joudutaan tekemään paljon myös siellä sote-kentällä, mikä on tänään tullut jo ilmikin. Eli me ei niitä asioita vielä mielletä kaikki
Täällä on varmasti niin kuin valistunut porukka, ja niin kuin tuossa Tuula-Leena kertoi, että niin kuin koulutukseen ja Hannelle koulutukseen tulijat oli jo asiantuntijoita, niin meillä on paljon ihmisiä, jotka ajattelee ihan erilainen näistä asioista, ja sitä asennekasvatusta täytyy tehdä. Se, mikä meillä on, minkä mä koen, että on semmoinen mun tehtäväni niin kuin koordinaattorina, on se nimenomaan se asennekasvatus, se koulutus ja se tiedon lisääminen myös sillä toivottavasti vastuullisella viestinnällä. Eli mikä liittyy myös pakkatoimintamalliin, se paikallismedia kanssa tehtävä yhteistyö. Me koitetaan niitä nostoja tehdä, välillä me onnistutaan paremmin ja välillä me onnistutaan huonommin, mutta ei me silti lakat yrittämästä. Eli tehdään niitä, saadaan tehtyä niitä juttuja ja saadaan sitten ne 10 yhteydenottoa ja saadaan viestittyä sitten niistä meidän palveluistakin siinä samalla. Koska meidän seudulla en koe myöskään, että mä olin just viime viikolla meidän työterveysväkeä kouluttamassa niin kuin tunnistamiseen ja puheeksottoon, niin ei kukaan kysynyt multa, että mihin me sitten ohjataan. Toki me käytiin siitä keskustelua, että sitten A-klinikalle, mutta me puhuttiin paljon enemmän siitä, mitä voit itse tehdä, mitä voit itse niin kuin ammattilaisena puheeksottaa, puuttuu sitä niin kuin mini-interventioa tähän asiaan. Se, mikä on tietysti haaste, on se, että miten me saadaan se systemaattiseksi. Siinä on vielä tosi paljon tekemistä. Me ollaan ehkä se päihteiden käytöpuheeksotto saatu jossain neuvolassa suht systemaattiseksi, ja meillä on vielä paljon tekemistä niin kuin sen kanssa. Mutta täytyy olla niin kuin armollinen itselleen ja jotenkin iloita niistä aina yksi askel eteenpäin, ja jotenkin olet saanut jonkun innostumaan, niin se innostaa sitten muita. Ja toinen haaste on tietysti sit se, niin kuin se, no nyt me koko ajan saadaan uutta tutkimusta, mikä on ihan loistavaa ja tukee hirvittävän paljon meitä niin kuin kuntatoimijoita, se, että me saadaan THL se uusin tieto ja tutkimus. Mutta se, että miten me saadaan sitä paikallista dataa, koska meillä ei, asiakasjärjestelmät ei toimi vielä niin, että ne jotenkin kirjautuisi sinne ja me pystyttäisiin niinku niiden kanssa pelaamaan. Et se on iso haaste sen systemaattisen puheeksottamisen ja tunnistamisen lisäksi. Ja sitten mä sanoin, että kiitos.